Aika harvassa on ne lapset tai miksei aikuisetkin, jotka ei olisi joskus miettinyt sitä, että millaista olisi olla astronautti. Mun nimi on Petteri ja tällä videolla mä kerron siitä, että millaista on työskennellä kansainvälisellä avaruusasemalla. Jos et ole vielä pistänyt mun kanavaa tilaukseen, niin tee se nyt. Täällä on videoita eri tieteen osa-alueista ja varsinkin tämmöiset avaruusaiheet on mulle todella mieleisiä. Lähdetään liikkeelle siitä, että mikä kansainvälinen avaruusasema eli ISS Internal Space Station oikein on. Ensinnäkin se on suurin ihmisten tekemä rakennelma koko maapallon kiertoradalla. Suunnitelmat kansainvälisen avaruusaseman toteuttamiseksi aloitettiin jo 1980-luvun alussa. Tätä koko hommaa ei lähdetty suinkaan kerralla avaruuteen, vaan pienemmissä paloissa. Ensimmäinen palanen, noin 19 000 kiloa painava venäläinen Zarja eli auringon nousu, laukaistiin avaruuteen marraskuussa 1998. Nykyään tämä paineistettu avaruusmoduuli toimii tämän kansainvälisen avaruusaseman huolto- ja varastointitilana. Tämän jälkeen tämä homma on kasattu pala palalta ja tällä hetkellä se on noin jalkapallokentän kokoinen rakennelma. Sen leveys aurinkopaneeleinen on noin 73 metriä ja maksimipituus on 109 metriä. Kokonaismassa tällä koko laitoksella on huimat 420 000 kilogrammaa. Työskentelytilaa kansainvälisellä avaruusasemalla on suurin piirtein saman verran kuin Boeing 747 lentokoneessa. ISS eli kansainvälinen avaruusasema on maailman suurin satelliitti ja se kiertää maapallon ympäri noin 89 minuutissa. Kun työpaikka sijaitsee noin 400 kilometrin korkeudella maan pinnasta, niin on ihan selvää, että työpaikka lounaalle tai iltabisseille ei lähetä ihan tosta noin vaan. Avaruusasemalla vieraileekin säännöllisesti erilaisia tämmöisiä rahtialuksia, jotka sitten tuo täydennyksiä siellä olevalle miehistölle. Toisaalta nämä samat rahtialukset vie myös pois jätettä, mitä siellä kansainvälisellä avaruusasemalla syntyy. Selvää on myös se, että miehistön täällä täytyy vaihtua aina silloin tällöin. Alun perin miehistön lukumäärä oli 6 henkeä, josta 3 oli jenkkejä ja 3 venäläisiä. Sittemmin vuonna 2016 Venäjä on pudottanut kosmonauttiensa lukumäärää 3-2. Aivan hiljattain tänne kansainväliselle avaruusasemalle tuli uutta miehistöä, kun Elon Muskin luotsaama SpaceX-yhtiö lähetti sinne 2 astronauttia. Kyseessään oli yhtiö tai ensimmäinen tämmöinen yksityinen yritys, joka sai lähetettyä ihmisen avaruuteen. Mä oon tehnyt tästä koko SpaceX-keissistä videon ja jos et saa nähnyt sitä, niin me ehdottomasti katsoa se tämän videon jälkeen. Mä linkkaan sen tonne kuvauskenttään. Miten sitten tämän avaruusaseman miehistön päivittäiset rutiinit onnistuu semmosissa olosuhteissa, jotka on aika erilaiset kuin täällä maan pinnalla? Perustarpeistaan ihminen ei pääse eroon, hygieniasta on huolehdittava, vessassa on käytävä ja välillä pitää myös syödä ja juoda. Aurinko nousee ja laskee kansainvälisellä avaruusasemalla 16 kertaa vuorokauden aikana, mutta tästä huolimatta miehistö pyrkii noudattamaan tällaista normaalia päivärytmiä. Nukkuminen ei kuitenkaan ole ihan samanlaista kuin maapallolla. Painottomuudesta johtuen nukkumaan mennään kapseliin, joka on kiinnitetty seinälle. Peitto ei täällä ole, vaan miehistön jäsenet pujahtaa tämmöisen makuupussin sisälle. Näitä makuukapseleita on eri puolilla ja eri seinillä sitä avaruusasemaa, koska nämä miehistön jäsenet pystyy nukkuun ihan miten päin tahansa. Kuten maassakin, niin hampaat pitää harjata myös avaruudessa. Erona on kuitenkin se, että tämä prosessi on siellä avaruudessa hieman haastavampaa kuin täällä maassa. Koska painovoimaa ei ole, niin kaikki leijuu. Myös hammastahna ja vesi, jota sä käytät hampaiden pesuun, niin leijuu myös. Painottomuus asettaa myös tietynlaisia rajoitteita WC-käynneille. Asiointi pitää toteuttaa sillä tavalla, että se henkilö pistetään kiinni siihen WC-istuimeen, ettei se lähtisi ajelehtiin pitkin sitä avaruusasemaa. Jätöksiä ei tietenkään voida huudella alas vedellä, vaan tähän käytetään semmoista ilmavirtaa, joka sitten imee kaikki jätökset pois. Kaikki kiinteä tavara, mitä tulee, niin säilytä ja pakataan loppusijoitusta varten. Avaruuslentäjien virtsasta puolestaan tehdään suodattamalla ja kemiallisen käsittelyn avulla uudestaan juomavettä. Tämän lisäksi hyödynnetään kaikki se kosteus, mitä tämän avaruusaseman asukkaista syntyy. Tämmöistä kosteutta syntyy esimerkiksi hengityksestä, hikoilusta ja peseytymisestä.
ISS:llä on erittäin tehokas talteenotto- ja puhdistusjärjestelmä ja 93% kaikesta siitä vedestä, mitä siellä on, niin pystytään uusiokäyttämään. Tämä onkin äärimmäisen tärkeää, koska tästä vedestä valmistetaan myös happea sen avaruusaseman asukkaiden käyttötarpeisiin. Happi valmistetaan elektrolyyttisesti ja samalla tässä syntyy vetyä, joka sitten päästetään avaruuteen. Syömisellä ja juomisella on avaruusasemalla tärkeä rooli. Sen lisäksi, että ravinnosta saadaan tietysti se kalorimäärä, jota tarvitaan työskentelyyn siellä avaruusasemalla, niin lisäksi on tämmöinen sosiaalinen tapahtuma ihmisille, jonka kaikki läheiset on todella kaukana heistä. Kalorimäärä on 2800 kilokaloria jokaiselle miehistön jäsenelle. Astronautit saa valita ruokansa muuten itse, kunhan niin kuin ravintoarvot ja tämä kokonaiskalorimäärä tulee täyteen. Kaikkien avaruusasemalla työskentelevien ruuat valmistetaan jo maassa ja pakataan tarjottimille, josta ne sitten toimitetaan sinne avaruuteen. Hauskaa on se, että venäläiset kosmonautit ruokailee punaisilta tarjottimilta ja amerikkalaiset ja eurooppalaiset astronautit puolestaan sinisiltä. Avaruudessa siis syödään kaikin puolin monipuolista ruokaa. Perusravintona on tietysti sellaiset ruuat, jotka säilyy pitkään. Tällaisia on esimerkiksi erilaiset viljanvalmisteet ja tölkkiruuat. Osa ruuista on myös sterilisoitu ionisoivan säteilyn avulla. Esimerkiksi naudanlihatuotteet on tällä tavalla sterilisoitu ja pakattu foliopusseihin ja ne säilyy kohtuullisen pitkän aikaa huoneen lämpötilassa. Tuoreita elintarvikkeita, kuten banaaneita tai omenoita, tämä miehistö saa aina silloin, kun sinne tulee uusi satsi uutta henkilökuntaa. Eli silloin, kun uudet tyypit tulee, niin silloin on varmaan bileet, koska banaania ja omenaa on tarjolla. Kaikessa syömisessä ja juomisessa on äärimmäisen tärkeää, että se ruoka menee sinne suuhun eikä pääse leijailemaan pitkin sitä avaruusasemaa. Voitte ehkä kuvitella, että mitä kaikille sähkölaitteille kävisi, kun vettä pääsisi sinne sisälle. No mikä duuni sitten on sellaista, että sitä ei voi suorittaa täällä maan pinnalla, vaan pitää matkata tonne kauas avaruuteen? No, kansainvälisellä avaruusasemalla tehdään monenlaista tutkimusta. Tähän asti painopiste on ollut tämmöisessä biolääketieteellisessä tutkimuksessa. Toisin sanoen siis tutkittu, mitä vaikutuksia painottomuudella on kasvien, eläinten ja ihmisten aineenvaihdunnassa. Muita tutkimuksen kohteita on ollut fysikaaliset tieteet, geotieteet ja erilaiset materiaalitieteet. Eli kansainvälisellä avaruusasemalla voidaan testata semmoisia välineitä ja muitakin materiaaleja, mitä sitten ehkä tulevaisuuden avaruuslennoilla käytetään. Yksi aika mielenkiintoinen tutkimuskohde on bakteerit, jota siellä kansainvälisellä avaruusasemalla elelee tämän miehistön kanssa. NASA on tehnyt tästä tutkimuksen ja tämän tutkimuksen perusteella siellä elelee todella paljon erilaisia bakteereita ja osa tämmöistä taudin aiheuttajabakteereista on myös muuntunut sillä tavalla, että pystyisi tavallaan sopeutumaan paremmin sinne avaruuden olosuhteisiin. Tämän kaltainen tutkimus on erityisen tärkeää miettien tulevaisuutta, jolloin tulee pitkiä avaruuslentoja ja ehkä joskus päästään sinne Marsiin. Halutaanko me viedä täältä maasta ne bakteerit sinne meidän uuteen kotipaikkaan? No mitä tästä hommasta sitten maksetaan? NASA on julkistanut tiedot astronauttien palkoista ja vuositasolla ensimmäisen vuoden miehistön jäsenet saa noin 65 000–100 000 euroa. Eli puhutaan suurin piirtein samanlaista palkasta, mitä lääkärit saa. Kokemus on tietenkin täälläkin valttia ja jotkut miehistön jäsenet, jotka on palvellut pitempään, niin heidän kuukausipalkkansa saattaa nousta jopa 10 000 euroa. Kiitos, että sä katsoit videon. Miltä susta astronautin elämä ja työ kuulostaa? Jaa ihmeessä sun ajatukset kommenttikentässä ja muista heittää tälle videolle peukku, jos tää oli sun mielestä mielenkiintoinen. Me nähdään taas uuden, totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!